terkut täällä Lapista. Tänään tosiaan on taas lahjakortteja luvassa, eli tosiaan ilmaisturnauksella taas uusi turnaus menossa. 5 palkintoa. Ensimmäinen sija voittaa 100 €, siitä sitten alaspäin, eli 5 paras voittaa. Et menetä mitään, käy pelailemassa. Mä laitan linkin tähän. Itse en ole vielä ehtinyt pelailemaan, mutta käyn kohta pelailemassa. Ja tosiaan superlahjakortti, niin sä voit itse valita, että mihin sen käytät. Niin ei muuta kuin hei, kivoja pelejä. DJ, hit my music! Manchmal kommen im Leben Leute und Situationen auf einen zu, die Stress wollen. Und dafür habe ich dieses Mantra vorbereitet. Ich bin ein Geschöpf aus Liebe und Licht. Ja, ich habe Zeit, aber leider nicht für dich. Es ist schön, wenn du kommst und noch schöner, wenn du gehst. Dritter Finger von links und okay, danke, tschüss. No! Genau. Hilft bei allem. Scheiße. Ja. What the?